Tämän videon tavoitteena on innostaa metsäretken yhteiseen suunnitteluun ja metsään menemiseen eri vuoden aikoina. Minä olen Vaaran Tiina ja johdattelen sinua metsään seikkailemaan Helmipöllö käsinuken tarinan kanssa. Olen työskennellyt varhaiskasvatuksessa erityisopettajana ja hyödyntänyt metsää sekä alueen lähipuistoja erilaista tukea tarvitsevien lasten ohjaajana. Tämän materiaalin työstämiseen ammensin omia kokemuksiani ja osaamistani varhaiskasvatuksesta sekä luovien aineiden kouluttajana ammattikorkeakoulussa. Tällä videolla keskityn kolmeen teemaan. Ensinnäkin hyödynnän tarinallisuutta. Kaverina on Helmipöllö käsinukke poikasineen. Sinulla ja teidän porukalla voi retken elävöittäjinä olla vaikka jokin esine tai tarinan hahmo, joka sopii sinulle ja kohderyhmällesi. Toinen tärkeä teema on lasten äänen ja osallisuuden huomioiminen jo suunnittelussa, tietysti myös toteutuksessa ja lopuksi myös palautteen aikana. Tähän löytyy ideoita ja tutkittua tietoa. Kerron niistä myöhemmin. Kolmas teema on sydäntäni erityisen lähellä. Olen pohtinut paljon, miten kaikki lapset saisivat kokemuksen siitä, että voivat osallistua retkelle turvassa, kannustavassa ja iloisessa ilmapiirissä juuri sellaisena lapsena kuin ovat tähän maailmaan syntyneet. Mieti aina, miten voit hyödyntää lasten vahvuuksia. Meillä aikuisilla, ohjaajilla, on siihen kaikki avaimet olemassa. Mutta nyt me lähdetään matkaan. Muun etukäteisinfon lähettämisen yhteydessä osallistuja voi lähestyä draamasta tutulla niin sanotulla alkukoukulla. Eli ryhmä voi saada kuvallista postia ja tai äänikirjeen retkeen liittyvästä salaperäisestä uteliaisuutta herättävästä asiasta. Tässä alkukoukku voi olla esimerkiksi kirje Helmipöllöltä. Hei, olen Helmipöllö. Minulle syntyi keväällä 3 pientä pöllönpoikasta. Ihania karvapalleroita. Poikaset mätkähtivät maahan pesästä. 2 poikasta oppi lentämään kevään aikana ja 3. poikanen harjoittelee vielä ahkerasti. Pöllöt ovat nokkelia lintuja ja muut metsän eläimet juorusivat, että sinä ja kaverisi olette tulossa metsäämme retkelle. Minä odottelen innolla tapaamistamme. Pesäkolossa on hyvä nukkua pöllöjen päiväunia ja seurata aina toisella silmällä luonnon ihmeitä ja muiden eläinten touhuja ja joskus ihmislasten leikkejäkin. Pikkupöllöni ovat vielä melko vilkkaita ja eivät aina ymmärrä metsän tai pöllökoulun sääntöjä. Kuulit ihan oikein. Pöllökoulu. Pyytäisin teitä ihmislapsia ja aikuisia avukseni pikkupöllökoulun ideointiin. Toivottavasti otatte kutsuni vastaan. Odottavin terveisin, Helmipöllö. Tarinat motivoivat lapsia ja aikuisia metsäseikkailuun. Pöllön kirjeen lisäksi retkelle voidaan valmistautua etukäteen myös askartelemalla lapsen kanssa retkelle mukaan oma esine, jonka avulla lapsi voi tutkia retkellä luontoa käytössä olevien eri aistien kautta. Esine voi olla persoonalliset kiikarit, joiden käyttöä harjoitellaan etukäteen tutustumalla samalla oikeisiin kiikareihin. Vaihtoehtoisesti voidaan tehdä vaikka tuntosarvet tai salakuuntelulaite. Kokoontumispaikalle saapumisen jälkeen luonnollisesti toivotetaan kaikki tervetulleeksi metsäretkelle ja kerrotaan, mitä tullaan tekemään. Tämän jälkeen esitellään ohjaajat ja jokainen saa sanoa oman nimensä. Esittelykierroksen jälkeen jutellaan, mitä isoja eläimiä Suomen metsissä asustaa. Kaikki vastaukset saavat herättää pohdintaa, jos vaikkapa ehdotetaan tiikeriä. Kuitenkin korostetaan nyt, että mietitään, mitä Suomen metsässä asustelee. Keskustelun päätteeksi päädytään seuraaviin eläimiin. Karhu, kettu, jänis ja hirvi. Näistä on tehty merkit ja sen takia täytyy olla sovittu jo mihin päädytään, vaikka lapset varmaan ehdottelevat muitakin suomalaisia metsän eläimiä. Ja osallistujat jaetaan näihin eläinryhmiin.
Etukäteen on tiedettävä ryhmäläisten erilaiset tarpeet ja kyvyt, ja pienryhmiin jako tapahtuu tämän tiedon varassa. Ryhmäläisten on tärkeää tutustua toisiinsa ja retken teemaan erilaisten alkuleikkien avulla. Vaikka ryhmä olisi tuttu, uusi tilanne vaatii yhteisen orientoitumisen tähän paikkaan, hetkeen ja yhteisiin sääntöihin. Leikkien avulla herätellään aisteja, lämmitellään ihan fyysisesti ja pidetään yhdessä hauskaa. Psyykkinen turvallisuus ryhmän ohjauksessa muodostuu yhteisistä pelisäännöistä ja ryhmäytymisestä. Retkellä voi olla useita ohjaajia, ja tietenkin onkin, mutta on tärkeää tehdä selväksi, kuka on tämän retken niin sanottu vastuuvetäjä ja mistä hänet tunnistaa ja mistä muut ohjaajat tunnistaa. Aloituspiiri muodostetaan tilavassa ympäristössä. Lasten kanssa voidaan rakentaa pesät jokaiselle osallistujalle, myös aikuisille. Toiminnallisuus lisää osallisuuden ja turvallisuuden tunnetta. Osallistujat menevät omaan pesään ja ohjaaja huutaa: aurinko paistaa! Silloin siirrytään leikkimään pihalle, eli yhteisen piirin keskelle. Ja kun ohjaaja huutaa, kuu nousee, niin lapset siirtyvät omalla tyylillään omaan pesään. Tässä on tärkeää etukäteen ohjaajien tietää, mitä erityisesti pitää ottaa huomioon. Tarvitaanko vaikka kellon ääntä jossain pesässä, tai siirrytäänkö parin avustuksessa? Kyseessä ei ole minkäänlainen kilpailu. Toisen ryhmäytymisleikin nimi on taikaoksa koskettaa. Leikin tavoitteena on vapauttaa ehkä jännitystä ja saada kontaktia toiseen lapseen. Lapset, joille puheen tuottaminen tai ohjeiden ymmärtäminen on vaikeaa, pystyvät aikuisen tai toisen lapsen tuella osallistumaan hyvin leikkiin. Ohjaajalla on kaikille oma taikaoksa, jonka tunnistamista varten taikaoksassa voi olla erivärisiä tai tuntuisia nauhoja. Leikki taikaoksa koskettaa menee näin. Metsätonttu, eli ohjaaja, pääohjaaja, jolla on punainen pipo, käskee. Koskettakaa taikaoksalla omia varpaita, ja kaikki koskettavat. Koskettakaa oksalla omaa selkää. Koskettakaa varovasti oksalla kaverin selkää. Ja piirtäkää oksalla kaverin selkään aurinko. Ryhmästä riippuen voidaan leikin johtajaa, ohjaajaa vaihtaa, ja vuoro voi olla lapsillakin. Avustaja voi olla mukana vaihtoehtoisen suoritustavan kanssa, jos lapsi ei itse kykene motorisesti piirtämään tai ottamaan oksaa käteen. Kaikissa retken eri vaiheissa on välttämätöntä, että järjestäjät ovat tietoisia, mitä vaihtoehtoisia kommunikointitapoja tarvitaan. Jokaisella lapsella tulee olla tunne, että hän voi osallistua. Kuvatukea tai esinetukea voidaan liittää kaikkiin ohjeistuksiin mukaan. On tärkeää sopia yhteisistä säännöistä. Ja säännöt on helppo muistaa, kun niitä ei ole liian monta ja ne on esitetty myös muullakin tavalla kuin pelkällä puheella. Sääntöjä voisi olla esimerkiksi poronkello. Kun poronkello soi, kokoonnutaan kellon luokse. Metsässä pitää koko ajan olla aikuisen näkö- tai kuuloetäisyyden piirissä, muuten pääsee aikuisen käteen sitä opettelemaan. Rajatun alueen ulkopuolelle ei saa mennä. Retkellä kunnioitetaan luontoa poimimalla vain maahan tippuneita asioita. Sääntöjen lisäksi on tärkeää auttaa lasta hahmottamaan retken kulkua. Tämä voidaan toteuttaa ottamalla repusta eri vaiheisiin liittyviä esineitä oikeassa järjestyksessä. Varsinaiselle retkipaikalle siirryttäessä lapset voivat kiikaroida itse tekemillään kiikareilla ympäristöään ja kertoa kolme asiaa, jotka kirjataan ylös. Onni näki kiikarilla kiven, kuuli linnunlaulua ja näki vielä punaisen marjan. Ryhmän vetäjän tehtävänä on rauhoittaa lapsia tällaiseen luonnon pongailuun. Korostetaan, että ei ole mikään kiire. Kuulostellaan, katsellaan, aistitaan metsän
ja luonnon hiljaisuutta ja ehkä ääniä. Perillä ollaan. Tehdään piiri. Katsotaan yhdessä värinauha, jolla on merkitty alueen rajat, ja muistutetaan vielä säännöistä. Jutellaan ja kerrataan kiikarilla matkan varrella pongatut asiat. Ennen pöllöjen esittäytymistä katsotaan, missä on WC:t, kerrataan, milloin on eväshetki ja milloin on tehtäviä ja milloin taas voi leikkiä vapaasti. Hei, te tulitte! Täällä metsässä kuoriutuvat munista ne minun ihanat palleroiset, minun lapseni! Puputtaja puhelee kuin jänis. Minun pikku puputtaja on melkein aina äänessä. Tässä on toinen poikaseni Pörrö. Pörrö on hyvin ujo. Se ei osaa puhua. Tai ehkä se osaa, mutta en minä ole kuullut. Pörrö kertoo silmillään ja eleillään, mitä se haluaa. Se haluaa mennä ulos. Se ei halua syödä. Kolmas poikaseni on liihottaja. Huhuu! Liihottaja, tulepa esille. Taas se on karannut omille teilleen ilman lupaa. Minä voin taata teille, että kyllä se takaisin tulee. Ennen seuraavia aktiviteetteja on hyvä käydä lasten kanssa läpi, missä kohtaa retkeä ollaan menossa. Ensimmäisen esimerkki tehtävän tarkoituksena on tutkia rauhassa luontoa, sitä tuhoamatta, muistella värejä ja nimetä luonnon elementtejä. Pöllökoulussani on muistipelit vähissä, ja minä tarvitsisin teiltä apua. Toinen aktiviteetti tehdään pienryhmissä. Se sisältää lasten vuorotellen itse keksimiä jumppaliikkeitä, joita muut matkivat. Helmipöllö voi olla mukana kommentoimassa. Hei, toi on hyvä! Kun käsinukkea käytetään tai draamallisia elementtejä metsässä, on tärkeää, että hahmo tulee selkeästi esille, ei puhu liikaa ja lähtee rajatun ajan jälkeen pois. Keskittymistä vaativan aktiviteetin jälkeen on hyvä rauhoittua ja nollata tilannetta. On tärkeää rytmittää retki, tarpeeksi toimintaa, riittävästi vapaata aikaa ja välillä lepoa. Aluksi on hyvä kertoa evästaukoon liittyvistä säännöistä ja sopia vapaan leikin ajasta. Eväiden syönti on mukavaa yhdessäoloa ja joillekin lapsille tärkeä lepohetki. Samalla voidaan tarkkailla lasten vireystilaa ja jutella vaikka helmipöllöstä ja luonnon äänistä. Retken lopussa palataan takaisin lähtöpaikkaan. Tehdään loppupiiri ja kurkataan reppuun. Oi, huomenna on taas pöllökoulu. Ja nämä ihanat lapsukaiset, voi että minkälaisia tehtäviä te olette tehnyt. Kiitos kaikille. Tässä kohtaa lapset saavat kertoa poikasille, minkälaisia tehtäviä he ovat tehneet. Osallisuuden yksi elementti on saada tietoa, muun muassa miten minun ideoitani hyödynnettiin retkellä. Lapset voivat piirtää tai lähettää ääniviesti retken jälkeen helmipöllölle. Näin järjestäjät ja ohjaajat saavat hyvin palautetta, mikä on jäänyt retkestä mieleen. Erillistä palautteen keruuta ei ehkä tarvita, vaan se kytketään tarinan lopetukseen.